Rengtariin 12 luukkuun. Nyt aukee 201 Tangela. Ihan hyvä. Ihan paska. Ei se nyt niin huono. Me ollaan kirjastossa. Niin, me ollaan kirjastossa. ASMR-video. Toinenkin tulee. Toinen muna. Nää pitää munia täällä. Kato, no niin. Yes. Tarvit rade. No niin. Yes. Nyt mä sain tän. Niin vihdoin. Mä tarvit radettaa sun. Niin. Nyt tuli hyvä. Mulla on kaksi noita. Flex. Onko sitä hyvä? Ei oo. Ihan paska. Sitten ei tullu enempää. Ei siellä ole Jim Jar. Me kumpi toi? Ota vaan lämmät. En ota mitään. No niin, onko minuutin pituinen jo? Nyt on. Moi moi.